No niin, laitteen tila ei kyllä anna pitkään kopioida. Hyvää iltaa, Guafton. Mä neuvon teitä nyt siinä niinku ohjeen nyt tässä. Eli tässä tulee pieni käyttöohje siitä, että jos on 16 gigan tai sitten tämmönen 32 gigan laite, nyt en puhu siitä ylöspäin olevilla muistivarianteilla, vaan nyt mä puhun siitä 16 gigan ja 32 gigan niin muistista. En 64 tai 128, kun niihin voi tallentaa jo sit laitteen sisäiseen niitä. Ja kannattaa käyttää tämmöistä Google Kuvat-sovellusta. Ja se asennetaan Play-kaupasta. Osa malleista tarjoaa sen jo asennettuna, kun se tehtaan paketista. Tää niin Androidi ensimmäistä kertaa asennetaan. Niin joissain niin malleissa se sovellus on jo automaattisesti. Mutta joihinkin malleihin, jos sitä ei ole kyseinen merkki tuonut automaattisesti, niin sen Google Kuvat-sovelluksen voi hakea Play-kaupasta, kun kirjoittaa Google Kuvat. Niin sen saa, mutta pitää olla tosiaan aika tuorehko Android-versio. Se oli mun mielestä näin kai, että Jellybeanista 4.1 alkaen sen saa. Ja niin sit kun tallentaa laitteeseen näitä valokuvia, niin se varmuuskopioi ne sinne tavallaan Google-kuviin, eli se on sun Google tämä palvelu, mikä on sun tämä tila tallentaa sinne. Ja sovellusta kun siinä aukaset ensimmäistä kertaa, se pyytää, että määritetäänkö tämä varmuuskopiointi käyttöön. Eli laite silloin tavallaan havaitsee automaattisesti uudet kuvat ja se aloittaa niiden synkronoinnin sun Google-tilille. Ja sitten asetuksista pitää määrittää sieltä, että synkronoit videot ja kuvat mobiilidatayhteydellä. Koska jos sitä valintaa ei tee, niin laite odottaa automaattisesti, että sulla on se langaton verkkoyhteys käytössä ja se sitten kopioi. Mutta kun valitsee sieltä, että tallennan kuvat ja videot ja varmuuskopioi ne mobiilidatayhteydellä, niin silloin se tallentaa ne sitten ihan sillä sun omalla DNAn, Telian tai Elisan tai Moi-liittymän yhteydellä. Eli silloin tavallaan se laite havaitsee, että sulla on se haluttu tapa siellä käytössä. Ja silloin se tavallaan näyttää, kun sä menet sinne Google-kuva-asetuksiin, niin se näyttää siellä, että varmuuskopiointi on käynnissä. Ja jos sä otat monta kuvaa, vaikka kymmenkunta niitä, niin se näyttää siellä jäljellä olevan kuvien määrän, mitä on synkronoimatta. Ja sitten kun ne on synkronoitu, niin ne näkyy siellä Google-kuvasovelluksessa. Ja nyt puhutaan 16 gigan ja 32 gigan laitteista, että ne kannattaa oikeastaan se kannattaa heti poistaa ne kuvat puhelimesta, jotta säästää tavallaan sen puhelimen sisäistä tavaraa, sitä tallennustilaa. Että jos automaattisesti sä tallennat ne Google-kuviin ja sä jätät ne laitteen muistiin, niin se tukkii ajan myöten sen muistin. 32 gigaa ja 16 gigaa, ne täyttyy aika nopeasti, jos sulla on siellä niin, että sun on vaikka kuvitteellisesti, että sulla on käytössä nämä muistivariantit, jompikumpi näistä. Ja kannattaa poistaa sieltä puhelimen muistista nämä kuvat. Että ne on siellä Google-kuvissa, siellä on kuitenkin 15 gigaa käytössä aina per asiakas sitä tilaa. Ja lisämaksusta sitä saa nostettua ylöspäin sitä tilaa, mutta 15 gigaa riittää kuville ihan hyvin. Se on tavallaan niin, että sitä muistia kuvat on niin pieniä ja ne syö tavallaan niin pienen osuuden siitä tilasta, että sulle jää sinne kuitenkin melkein se 15 gigaa sit käyttöön. Kyllä reippaalla kuvienkin tallennuksella saa sen muistin täyteen, sen Google-kuvien muistin ja sen. Mutta 15 gigaa on kuitenkin aika paljon muistia, että sen pitäisi riittää kyllä, eikä ne kuvat siellä oikein vie paljon tilaa ollenkaan. Niin mulla on aina käytössä tässä Redmi 9A:ssa sellainen Google-kuvin tallennus varmuuskopiointi, eli laite tallentaa ne automaattisesti sinne. Ja sitten mä poistan ne tavallaan vielä tästä laitteen tilasta, että ne ei syö tätä muistia. Tämmöisen halusin nyt tulla tässä kertoilemaan, en enempää kuvaile tänään. Huomenna uusia videoita. Oikein hyvää illanjatkoa, Google!